Janne Mäkelä, toinen SM-turnaus nyt paketissa. Jos lähdetään aamusta liikkeelle, Granipeli, siitä aika rumasti 8-1 käkättimeen. Miten sä näit? Oliko Grani vaan niin hyvä vai tehtiinkö me asioita huonosti? Grani oli vaan liian kova ja ei se tarpeeksi nopea avauksia ja se oli vähän sählikin se peli. Niin, kyllä taisi olla omassa päässä vähän ongelmia, kun Grani antoi aika kovaa painetta. Niin. Niille ei antanut tilaa hyökätä eikä mitään. Ne oli niin nopeasti. Kyllä. Sitten saatiin Vaasasta tämän kauden eka SM-voitto. Sulla oli sinne hienosti 2 maalia. Kerros vähän tästä pelistä. Se oli ihan hyvä peli meiltä. Pallo liikkui ihan hyvin ja ne antoi meille tilaa tehdä jonkun verran. Sulla 2 maalia. Kerros vähän minkälaisia maaleja oli. No eka meni vähän tuurin sisäiset pomppupallosta ja tokasta pääsi vetää keskeltä. Nyt tässä pari viikkoa aikaa valmistautuu, sitten lähdetään reissuun Vaasaan. Miltä tämmönen reissumatka kuulostaa? Miten se bussisissa meni vähän kauhistaa, mutta kyllä se on siisti mennä pitkälle turnaukseen. Noniin, kiitti tästä ja tsemppiä jatkoa. Joo, kiitos.